Mun nimeni on Heikki Tulkki ja mä toimin Kalliolan kansalaisopiston tai ehkä lyhyemmin Kalliolan opiston koulutuspäällikkönä. Olen ollut täällä nyt kohta puoli vuotta. Se on siis vapaan sivistystyön koulutusta toteuttava oppilaitos, eli me järjestetään kursseja ihmisille, jotka haluaa kehittää osaamistaan jossain itse haluamassaan aiheessa. Eli meillä on aika laaja kurssitarjonta, meitä voi tulla kuka tahansa opiskelemaan sitä, mitä meillä on tarjolla, eli ilmoittautuu kurssille. Mä oon itse asiassa ollut tässä vapaan sivistystyön kentässä suunnilleen kohta 10 vuotta, eli mä tulin tänne Helsingin työväenopistosta, joka on suuri vapaan sivistystyön toimija. Sitä ennen mä oon ollut ammatillisessa toisen asteen koulutuksessa, eli ammattioppilaitoksessa opettajana ja sitten ammattikorkeakoulussa. Olen ollut sekä opettajana aluksi ja sitten olen ollut hallinto- ja johtotehtävissä siellä. Mä ajattelin, että tämä on sellainen organisaatio, ensinnäkin kun tämä on hirveän laaja-alainen, niin täällä on mahdollisuus kehittää organisaatiota, osallistua organisaation kehittämiseen laaja-alaisesti, tuoda sitä omaa osaamista tänne, omaa taustaa Kalliolan hyväksi ja toisaalta niin kuin omalta kannalta katsottuna, niin saada hyödynnettyä sitä omaa koulutus- ja kokemustaustaa mahdollisimman paljon, mahdollisimman laaja-alaisesti. Täällä on aikamoisen vapaata tämä toiminta. Hyvä henki mun mielestä, vapaata siinä mielessä, että ei ole missään tapauksessa sellainen kulttuuri, että valvotaan tiukasti, että joku on selän takana valvomassa tehtäviä. Saa ideoida. Ei tule heti suoraan sellaista vastaan, että ei missään tapauksessa kategorinen ei tälle, vaan otetaan vastaan ideoita ja just tämä oikeastaan organisaatiokulttuuri, jonka mä oon havainnut täällä, että halutaan mennä voimakkaasti eteenpäin ja kehittää toimintaa.